tänne. Kävele tänne äiti. Kävellen. Ei noin. Kävellen. Sä osaat kävellä. Mitä? Oi, mitä siellä on? Ihanat sukat. Kyllä nyt katkenee. Käsin tehdyt Espanjan sukat. Muumi, eikö tuo niiskuneitihän toi on? No muumi, perhettä. No onko se ihanaa? Mitä muuta siellä on? Mikä ihanaa. Mikä se on? Ei se muut kiinnostakaan, kun toi oli niin kiva. Nyt on uusia unikavereita Tenholla siellä. Sinne jouti. Pannaanko sulle villikset jalkaan? Avataanko tuosta? Oi niiskuneiti, se on kyllä... Ai ai. Nyt on lämmintä. Kivilattiat kylmettää, mutta suomalaiset sukat lämmittää. No just sopiva. Onko just sopiva? Hyvät. Niin, pannaan toinenkin. Toinen jalka. Oi, et on ihana. Noin. Ei vois paremmin istua jalkaan. Se on just hyvät. Onko ne vähän liukkaat? Niin. Mitäs muuta näkee siellä on? Siinä lisää sukkia. Kato. No, maistaako se vähän sitä? Joo. Hyvä pahvia. No se oli ihana se niisku. Onko se nätti tyttö? Katso mitkä hiuksetkin sillä on. Terhe muista saa periaatteessa toiseen kertaan samat. Niin. Tarpeeksi? Oi. Tää kattoo joka puolella. Sinne se niiskuneet. Pistettiin tuohon syrjään. Oi. Tutki ottaa ensikosketuksen aina suulla. Teino, kurkkaappa sinne laatikkoon, että mitäs kaikkea kivaa siellä on. Sä äiti vähän rapisuttelee sen. Kato. Oi, ihana. Oi että. Sitten täällä on lisää ratinaa. Aha, suu. Joo. No varmaan isille ja äitille, kun Teino kasvaa tuohon ikään, että se voi syödä niitä, niin sitten menee vähän vanhaksi. Oho, kato. Muumipeikko. Moikka Tenho. Morjes. Kato. Miten menee? Mikä se on? Niin? Mustapäinen muumi. Nolla saadaan muuten Nukketeatterin sängynlaitolle. Kyllä. Mitäs muuta jännää täällä on? Ihani. Oi kun on ihanat pitkät nää varret. Onko se sun vai muu? Mä en tiedä vielä, mutta ne on aika samankokoiset. Niin se meillä on senttieroa. Nää on varmaan sun. Joo. Nää on sun ja nää on mun. Ai niin, niistä on varsin. Toisetkin. Mitä? Oi, että täällä on tämmöset nilkkaversiot. Teppärit, kummallekas ne on? Nää on varmaan mun kokoa. Joo. Tai, joo, no. Kuinka paljon täällä on näitä? Kyllä, nyt on. Pannaan suu tuliseksi. Firewood. Suu tuliseksi. Bonfire. Ihanuuksia. Sitten täällä on. Tää on varmasti Tenholle, mutta nyt pannaan se piiloon, koska sitä ei voi ole vielä. Niin nyt, joo, no okei, tää on Tenholle vähän etukäteen, että muu mielestä saa leikkiä, mutta pakettia vasta sitten. Oi. Kyllä nyt on. Ja Fasun sinne, voi hyvä aika.
Onko hyväskään? Eilen just siis, miten voi olla niin hyvä, siis meillähän on Fazerin suklaata melkein yhtä paljon kuin Suomessa. Niin. Suomessa oli... Syödäänkö me Suomessakaan näin usein suklaata, kun syödään, mutta... Siis ei mun mielestä pari levyä viikossa. No mutta nyt on täälläkin. Niin. Pointeripojat toi 2 levyä Marikselta. Sitten Jussilta tulee varmaan useampi levy. Empult tuli levy. Kyllä, niin se pitää olla. Herkkuja pitää olla. Mitä se teen? Onko se hyvä? Maistuuko se sitten läpi? Ihana, kyllä, voi vitsi. Nyt on lämmin. Säästetäänkö me tätä? Tää leikattiin vähän riekaleiksi. Että... No säästetään se just in case. Niin. Tehnyt enemmän salmiakin miehiä, kun sä valitsit Olli. Kantapäätyy poika. Mutta nää kaikki sukat tulee tuolta aina heti vaan. Tiedolla puuttuu kyllä kantapää. On se siinä, mutta se tavallaan... Se vaan kantapään kaltainen on silloin. Näytäpä sitä kirjan kantta vähän, mikä tuli. Taaperu. Omistajan opas. Kuinka käsitellä pieniä taaperuita? Varsinkin kun heillä on nuhmaikä ja varsinkin silloin kun ne huutavat joka hetki, kun niiden kanssa A. Leiki, B. Kävelytä, C. Tee muuta. Mitä? A. Vehtaa, B. Kikkaile, C. Hyppyytä. Tötö. Ehkä se sinne laatikkoon. Olipa kivat terveiset Marjis mummilta sieltä. Kaukaa Suomesta on tullut ihana lähetys. Kaikenmoisia ylläreitä. Mummit on kyllä selkeästi, koska hirveästi se on 2 pehmolevua. Eikö se ole? Niin täällä. Täällä, nimenomaan. Nää on niinku just sopivat. Ai. Oi vitsi. Pistäpäs mullekin jalkaa. Take it easy. Niin Hastera nyt saa kyytiä. Vähän niinku joulu. Vähän. Jaha, kato nyt sä oot niinku biusa irti tuolta. Joo, se on suklaa. Sä maistat sitä. Jos sä katsot aamulla. Onko se maistaa? Siis... Nyt leikitään tulella. Jos on tullut meihin, niin... Jää koukkuu heti. Jää koukkuu saman tien. Sitten me ollaan ongelmissa, kenään kelpaa maito eikä... Sitten on turha tarjota mitään. Piltti. Hedelmäsoseita. Pasusinista vaan. Jaha, tätä kutsuisin palveluksi. Tää on ihan normaali päivä meillä täällä Kadisissa, että mä vaan istuskelen täällä pöydässä ja Johanna pukee mut ja syöttää mut ja Tenhoja. Sitten kun lähdetään ulos, niin Tenholle paita ja isille sukat. Nää on just hyvät. Erinomaista. Ai että. Ihana pitkät vielä nää. Niin. Näistä oikein näistä jalkapallosukat. Sen pitää ostaa jotkut maiharit tai jotkut Joo. sellaiset niinku varsitennarit. Ja sitten kun nämä sukat näkyy tuolla. Kävele tänne. Joo. No niin, äidille kiitos tästä ihanasta paketista. Tämä oikein piristi meidän tunnelmaan tänään maanantaina 22. päivä.
lokakuuta.